Mulle ainakin riittää löhöily Poreaaltaan sille. Ei toi oo yhtään junttimaista. Riku, hei, annas mennä. Siis maksaa nyt 30 € siitä, että joku hivelee sua jollain taikavarvulla. Lopeta! Jos mä näen sut Kallen kanssa, niin sen jälkeen sua ei... Rakkain fansa, lemmen lomalle veis. En mä voi! Mikset sä voi? Nonni. Asiahan on sitten sille selvä. Ismo, kuulit sä? Mitä? No ei kai. Kyllä. Tommosen takia pitää herätä hyvä. Nuku. Tarkalleen ottaen tarkoitat sillä, kun sä sanot, että sulla ei ole varaa Kalle. Mitähän se nyt mahtaisi tarkoittaa? Kallis poika, mikä kallis poika? Vai niin? Meno muuttuu härskimmäksi vuosi vuodelta. Vai mitä? No niinhän se taitaa muuttua. Mä en oo muuten nähnyt teitä kahta täällä aikaisemmin. Nyt sä hippiäinen pysyt erossa Kallesta. Onko selvä? Hei, Relaan nyt vähän. Ismo, lopeta! Jos mä näen...